No niin, se olisi sitten iltapäivää melkein. Voisi sanoa, että se on 2:30. 2:30 on kello ja se olisi nyt pyykkien luikautusaika. Pyykkien luikautusaika. Noin. Ja hana tosta. Oppa heijaa, ei laitetakaan hanaa vielä pialle. Ei laiteta hanaa pialle. Pitää laittaa toi uudestaan toi. Tämä letku pitää pistää uusiksi. Letku pitää laittaa uusiksi. Oli jotenkin huonosti toi letku. Letkupa. Letku oli täällä jotenkin huonosti, kun se lähti uurataan. Mä en kattonut sitä, miten mun letku täällä letkuttaa. Näin. Ja mun täytyy pestä se. Wow. Kuivata täältä ja katsoa, että se... No niin, nyt on parempi. Ihan pirun huonosti toi letkuttaja tossa. Letku oli huonosti, toi oli tuolla huonosti kiinni. Toi oli tuo huonosti kiinni, niin se pääsi vähän tuota valskaamaan täältä toiselta puolta, kun se oli huonosti kiinni. Niin se valskas sieltä. Nyt uusi yritys, pyykit laitetaan tulemaan tästä. Noin. Ja noin ja... Siitä sitten. Noi, siitä lähti pyykit tulee. Jonkun mielestä tämä pyykkikone on väärässä paikassa. Moni on sitä mieltä, että miksi tämä on väärässä paikassa? Jos se olisi tossa kohdassa, niin multa menisi paljon tilaa suihkutamiseen. Ja sit mun pitäisi suojata tämä, kun mä käyn suihkussa. Mun pitäisi tosi varovasti suojata tämä pyykinpesukone. Pitäisi suojata, kun suihkussa käy. Nyt mun ei tarvii varoa, mulla on enemmän tilaa käydä suihkussa. Mutta tämä pyykinpesukone ei. Tämä pyykinpesukone, tämä näin. Ei ole tossa kohdassa, lattialla tossa noin. Niin se ei vie tilaa siitä sitten tosta patterin tosta seinästä, niin se ei vie tilaa. Se ei vie nyt enempää, että mulla on enemmän suihkutustilaa tossa. Ja mä tarvitsin varoa suihkussa, kun mä käyn, että mikä mun selän takana on, kun mä olen suihkussa. Eikä tarvii varoa sitä, että toi pyykinpesukone kastuisi. Se on oikeassa paikassa, vaikka tää letku tästä ne hirvittelee, että letkun pituutta. Että tää on ihan, se, jonkun mielestä tää on ihan perseestä tämä. Miksi tää ei se näin kuuluisi olla, mutta... Meikäläisen se on, kun se toimii, niin se on 5/5 meikäläiselle. Ei se ole sinulta pois. Mutta ei sitä sen enempää siitä asiasta. Näin. Mut joo, se oli siinä se. Se oli siinä se. Että pyykit lähti nyt tulemaan ja katsotaan sitä ne ulon suuntaan, minkälainen ilma ulkona on. Ai mikä ilma. Muuten 5/5, kun on lunta maassa, se on 5/5, mutta sitten tämä ilma on vähän tällainen 0/5. Ei tarvitsisi näin paljon sitä niinku virrata sitä lunta näin, että eteensä ei näin, ja se on takit ja vaatteet märkänä, kun sä meet tuolla. Mulla oli takki märkänä ja onneksi kengät on sellaiset, että ei kastu. Mulla olisi kengätkin ollut ihan märkänä, että jos mä olisin painattanut lenkkarissa meni, mulla olisi ollut kengät aivan märkänä. Sukat ihan semmoisena ihan kastuneena. Mutta tämmönen sää tällä kertaa. Ei tarvitsisi noin paljon otuisi virjata tota lunta noin saatanasti. Tämä on 5/5, että sitä on tässä maassa. 5/5, että lunta on maassa. Mutta sitten tämä lumen tulo on vähän niin kuin 0/5. Ei tarvitsisi noin suihkuta toi lumi tullain noin. Sen ei tarvitsisi noin saatanasti suihkuta tuon lumen tulon tolleen, että se voisi tulla hiljalleen toi lumi vaikka yön aikana, niin se olisi paljon mukavampaa, kun se olisi yöllä tullut tuo lumi, eikä nyt tulla tolleen, että kun mäkin kävelin kotiin, niin kyllä oli sen oloinen kävely, että ei voi muuta sanoa, että heikkoja hirvittää. Mä kyllä tykkään, että lunta on, mutta sen miten se tulee, niin se on taas sivuseikka, se on ihan eri juttu se. Että jos lunta tuiskuaa tolleen, että sulla on takit ja kaikki ihan märkänä, niin sinne se ei ole 5/5. Näin. Ja sit kun se tulee vielä, suoraan sun tähän naamalle, niin sit se on, jos se naamalle tulee, niin sit se on vielä 0/5. Sit se on ihan, ei mistään kotosi. Mut näin.
Ei siellä moni ei siellä kävelekään. Kaikki autoilee, niin ei, niitä ei autoilijoita. Autoilijoita se ei haittaa, että se että lunta tulee tollain, ei niitä haittaa, mutta kävelijöitä haittaa, kun meikäläni on se kävelijä. Näin. Kävelen, niin se vähän, joo. Näin, mutta onneksi meikäläisellä oli semmoinen takki, kun se kastui, niin se onneksi se vesi luikahtanut sinne takin sisään. Onneksi ei. Mut joo, mitäs tässä nyt muuta? Ei tässä oikeastaan kummempaa, niin tästä aloitetaan tätä keskiviikkoa viettämään. Ja nyt on lunta, se on ihan jees, mutta kuinka kauan? Se on se taas sivuseikka. Että kun mä kattelun säätietoja, niin se ei tule pysymään. Lumi ei tule pysymään. Se ei pysy. Vaikka sitä tuleekin yli 15 senttiä. Niin ei se silti se ei se luikahtaa ihan. Vaikka se on jo kannataan huomenna päivällä tai aamulla tai miten nyt onkaan niin ikkunasta, niin ihan varmasti lumet on lähteneet kun luikaus yön aikana. Lumet lähtee yön aikana kun luikaus käy, kun ne vaan sulaa pois ja sitten on sitä loskasta. Näin. Mä just tästä äkkiä tsiikaankin, että mitä toi ilmatieteen laitos tarjoilee tänne päin. Et mitä se sitten sanoo tosta kohta, kun... Tästä saadaan kone heräämään käyntiin. Niin. No niin, katsotaas nyt sitten. Joo, 0. Sitten huomenna se on 1 astetta pakkasta. Taas on lämmintä 1 aste. 0. Perjantaina lunta, vettä. Ja sitten vettä. 3 eteenpäin. 3 aikaan illasta, iltapäivästä plus aamu 3 asti vettä. Ja sitten on pakkasta 1 aste. On se kyllä. Ei toi, ja toi väittää, että sää tuntuu kuin nyt kun se on 0 ja lunta. Sää tuntuu, että olisi 500 pakkasta. Ei se tunnu siltä, se tuntuu, että se on 500 lämmintä. Ihan mutkia toi ennustelee, ihan mutkia toi sää, niin kuin sää tuntuu kuin olisi 500 pakkasta, 5-400 pakkasta, tai 6. Mutta ei se tunnu, kun mä tuolla menen, ei se tunnu kuin 5 astetta niin kuin lämpimältä. Siinä pitäisi lukea, että se on, tuntuu kuin, että olisi 5 astetta lämmintä, eikä muka 5 astetta pakkasta. Noihan puhuu tossa ihan mutkia tossa. Toi ei pidä alkuunsakaan paikkansa toi. Toi kohta tossa, että sää tuntuu noin. Se ei pidä yhtään paikkansa. Siinä ne on ennustanut päin seiniä tai mettiä. Mut joo, mitäs tässä muuta? Vähän väsyttää, kun tuli nukuttua niin heikosti taas. Niin jos tänään lähtis vähän aikaisemmin nukkuun, niin ei tulis valvottua niin myöhään. Mut joo, tällaista kyllä ramasee, aika lailla ramasee. Mut joo, ei tässä muuta kuin tsemppiä kaikille ja me katsellaan taas sitten seuraavan kerran taas jossakin vaiheessa, että miten tässä mennään sitten. Mutta ei muuta kuin tsemppiä kaikille, pitäkää hyvä päivä tänään, koittakaa ulkoilla, jos viittitte ulkoilla tuossa lumisessa tuiskusäässä, niin ulkoilkaa, jos viittitte ulkoilla, mutta näin. Meikäläinen ei ihan noin vaan lähde ulkoileen, kun ei siitä saa iloa irti, että takit ja vaatteet märkinä tuolla tuiskutaisi tai painattaisiin menemään lenkkiä eteenpäin. Siitä ei meikäläinen saa iloa irti. Mutta ei tässä sen kummempaa. Tsemppiä kaikille. Joo, nyt on laitettu pyykit kuivuun. Pyykkikone laulamaan ja...
saadaan koneellinen puhdasta pyykkiä taas sitten käyttöön, että sellaista. Mutta ei muuta kuin riemukasta joulun odotusta kaikille, ja nyt sitä lunta on, että nyt vaan leikkimään lumella sitten äkkiä lapsekaiset. Lapset leikkii lumella aika lailla sitten, että nyt lapset pääsee leikkiin lumella. Ja sellaista. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Tsemppiä kaikille.